just like the ones I used to know, where the treetops glisten and children listen to hear sleigh bells in the snow. I'm dreaming of the white Christmas, with every Christmas card I write. May your days be merry and bright, and may all your Christmases be white. Pitäisikö meidän tuon pukki vähän haastaa tanssiin? Mitä sanotte? Joo! Miten pistit? Nyt kyllä läks. Pysyköhän se tupsu siellä päässä. Katsotaan, Se on kuuluisa pitkä tonttulakki. Katsotaan, miten se tupsu vielä lentää Se on siellä. vähän niinku Moukarin heittotyyliä. Oi, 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 oi! Aplodit! Hyvä pukki! Hyvin sujuu tanssi.